brysseliläisessä perinteisessä La Brocante-ravintolassa todistamme oluen ja suklaan liittoa. Eli meillä on täällä sekä valkosuklaa että maitosuklaakonvehteja, tietysti brysseliläistä suklaata ja sitten hapanolutta. Tämä on mun mielestä ihan varma kombinaatio, mutta kun ei ikinä voi tietää, niin maistetaan. Otetaan ensimmäiseksi tällainen champagne-valkosuklaakonvehti. No, on kyllä hyvä. Ihan kuin voita söisi. Katsotaan, miten se menee tämän kirsikka-ambikin kanssa. On hyvä. Valkosuklaa, kirsikka-lambik. Sanomme jees. Sitten otamme maitosuklaakonvehdin. Sisällä on brasilialaista pähkinää. Tääkin on hyvä. Mä säästän Marjalle puolet näistä. Siksi mä en syö nyt kokonaan. Tää on vielä parempi. Eli suklaasta tulee tosi kivoja, niin kuin kauniita, hedelmäisiä sävyjä. Ja kirsikkaolut monipuolistuu. Eli valkosuklaa, jees, mutta maitosuklaa, todella jees. Tuu maistaa, Marja. Hyvä. Tämä meni hyvin.